Moro YouTube. Ajattelin kokeilla ennen kuin alan. Sen enempää striimaamaan. Kokeilla ennen kuin alan striimaamaan tätä peliä. Kolme tähteä. Pelataan ainakin muutama. Sitten odottaa tuota. Thank you.
No niin, 3 tähteä tänne. Vielä muutama. Kokeillaan uusiksi. Ai, saattoi vaan nyt tyylin kerran osua siihen. Tuonne veteen. Salaari. Kaikki kolikotkin tuli kerätty. Vielä tämä kenttä. Hetki. Kokeillaan sitä toista hahmoa.
miksei en osaa puhua. Kokeilla Wilma. Wilma. Ai se, jota oot. Kouluikäiset lapset käyttää. Okei, koska tonne ei pääse enää kaas, niin mä teen noin. Nyt ei oo mikään ne kaikki kolit kortti. Ups. Change weapons. Kuin tämä keppi. Jaa, hän heitti jotain pommin tyylistä. Suoraan vihollisen piikki tai mehiläisen piikki. Oranssi jätkä on aivan MVP. Piikkaa kristallijuttuaan. Vähän ärsyttävästi.
Jes. Ei muuta kuin pari kuolemaa tehdä. Mutta eiköhän se tässä ollut tämä Bouncer Rescue -pelailu tässä. Eiköhän aiokin ne striimata kaikki kentät. Varmaan mun pitää resetoida kaikki nämä käydyt tasot. Niin. Joo. Ei tän enempää. Kiitos kun katsoitte ja nähdään muissa videoissa. Bytecorelle shout out, peace out.